Cambodji, Cambodji. DJI Cambodji pronssille tämän päivän finaalissa. Upea jännittävä loppukilpailu nähtiin, jossa Cambodji venytti itsensä kolmantena maalinjan yli heidän perheeseen. Kaksi mitalia, kun siskolle tosiaan 60 metrin sileältä täältä kultamitali kotiin vietäväksi. Aika 7.91 finaalissa hänen. Nadine Visser tällä kertaa tyytyminen hopeaan. 7.84 kauden paras aika tiukimmassa paikassa alle kaudella ja komeasti siitä hopeinen mitali, mutta yksi oli tänään ylitse muiden ja oli Jarmo näiden kisapäivien aikana. Ehdottomasti hän kesti, Reetta Hurske kesti hienosti paineet, juoksi kolme komeaa juoksua ja kaikki onnistui täydellisesti. Hän on ansainnut ensimmäisen ison voittonsa. Reetta Hurske, Suomen ennätystä jälleen sivuten 7.79 loppukilpailussa. Upea juoksu, upea hallikausi ja siitä palkintona uran ensimmäinen Euroopan mestaruus. Todella upea hallikausi takana. Tästä on erittäin hienoa jatkaa sitten kohti kesää ja 100 metrin aitoja. Maskotit matkaan mukaan, se kuuluu aina näihin kilpailuihin tietysti, ja tuo hänen aikansa, josta puhuit, sehän on myös lähes Euroopan ykkösaika tältä kaudelta. Ainoastaan Puolan Skrzydłowska, joka loukkaantumisen vuoksi joutui jäämään pois, on juossut sadasosan paremmin, on maamme laulun aika. Ja Vilman Murto on kisojen yhteenvedon aika ja sen tekevät studiosta Emma Hyyppä ja hänen vieraana siellä Tuomo Salonen.